Se on, kun minä olen aikamoinen karhu, niin siksi karhu ei se ole koskaan tullut päälle, mutta siellä meidän metsätaipaleella se oli. Mummollaan kuljettiin 8 kilometriin, niin siinä matkalla oli miehet laittanut niitä. Silloin karhuja ei kyseenalaistettu niiden tappamista, vaan kun niitä oli paljon, niin niitä vaan tapettiin. Olen Saara E. Tolonen ja Helsingin Kalliosta. Tämä Saara E perustuu siihen, että meitä saaratolosia oli todella niin paljon tuossa ennen 80-lukua, että meidän kaikki jutut oli sekaisin. Mun piti erottaa itseni siitä toisista saaratolosista ja siksi joka paikassa olen sitten käyttänyt tätä E-tä. Mikä on neuroni? Hermosolu. Ihan oikein. Keskimäärin niitä on ollut noin 14 yhdistystä, missä mä oon niin kun, toisissa aina aktiivisemmin ja toisissa vähän hiljaisemmin, miten riittänyt aika. Komisario Muuri ehdotti, että kun karhupuisto on niin rauhaton, niin pannaan puistot olohuoneiksi ja aloitetaan karhupuistosta. Niin mä sanoin, että ei onnistu, kun se on niin paha paikka, niin ruma, niin haiseva. Siellä vaan tapellaan ja viinaa myydään. Komisario Muuri oli vähän jo mun puolesta luvannut, että kyllä varmaan Saara järjestää talkoilla. Sitten se soitti mulle yhtenä päivänä, että nyt kaupunki olisi vähän tulemassa sitä multaa tuomaan ja kukkia, niin että miten se olisi se talkoo-homma. Niin mä sanoin, että kyllä minä sitten talkoolaiset saan, mutta siihen pitää kyllä poliisin sitoutua kanssa, että ei sinne ilman poliisia voida mennä. Että jos kaupunki tuo mulle ja kukkaset ja poliisi turvaa, niin mä saan kyllä talkoolaiset. Ja sillä sopimuksella on lähdettynä ja ne kasvoi jo tammikuussa, kun lokakuussa oli tämä palaveri, niin tammikuussa jo kasvoi meille kukat. Ja sitten tuo on semmoinen juoppopenkki. No se on siellä varjossa sen vuoksi, kun se ensinnäkään siihen ei paista paljon aurinko, se on niin puiden varjossa. Ja sitten niin se on niin kuin, tästä kulkee tie, niin se on siellä omassa nurkassansa, niin siellä yleensä uskalletaan vähän naukkailla. Mutta mikä on ihmeellisintä, niin vaikka täällä on tupakan natsoille oma kaappi, niin ei tästä voida nousta niin paljon, että pantaisiin ne natsat tonne tai tuhkat. Mutta ilkeitähän nämä on, koska ne luo turvattomuuden tunnetta silloin, kun ne ovat eri värisinä ja varsinkin hämärässä, niin minusta ne on niin kuin aina semmoisen turvattoman alueen tunteen luo. Eli semmoisessa ei haluaisi liikkua, missä on paljon näitä töhryjä. Taas toissa aamuna joudun pesemään meidän seiniä, ne oli töherretty, niin mä yleensä nämä peltipintaset tai maalipintaset pystyn puhdistamaan, niin mä yleensä puhdistan ne aamulla jo ennen 6, että niitä ei sitten nähdä enää sinä päivänä. Töhertelijä ei näe uutta kertaa. Niin ne jää siihen karhupuiston ympärille niiden talojen eteen, niin kun ne pitää niin kauhean kovaa ääntä. Onko niiden ainoa tiedotusväline ollut suu siellä jossain maassa, mistä ne nyt tulee? Koska ne huutaa, kajottaa niin suuresti, jos keskellä yötä huutelee siinä kulmilla, niin siinä herää
Kallion asukkaista niiden möykkäämiseen, vaikka se ei ole vielä mitään murhahommaa, mutta se, että ne niin kuin möykkäisi. No sitten me saatiin kyllä se, että ne aluksi yritti tulla niin kuin ryypiskelemään siihen karhupuistoon nurmikolle. No me sanottiin, että tämä ei ole mikään ryyppypuisto ja sen ne sitten sai hoidettua ja ohjattua, että siihen ei tulla ainakaan kukkien aikana. Ja sitten tämä Hurstin leipäjono, johon tultiin vaan huilimaan tai tälleen hengailemaan, niin, ja siihen jäätiin ulostamaan ja muuta, niin sehän saatiin sitten kanssa aika nopealla yhteistyöllä, niin poliisiviranomaiset, niin saatiin niin, että ei siihen nyt ulosteta siihen alueelle. Kun poliisi taas siinä vaiheessa vähätteli sitä rulettia ja asukkaat sanoivat, että kun kerta kaikkiaan siellä ei voi kauppakassinkaan kanssa kulkea, etteikö kysytä mitä maksaa. Ja sitten niitä autoja tulee, samat autot pyörii siinä. No sen jälkeen tehtiin ne tilastot siitä tietokoneelle, että montako kertaa kaikilla oli kynät ja paperit, niin kuinka monta kertaa sama auto kiertää saman korttelin, montako kertaa määrätynlainen tyttö nousee niihin autoihin. No sitten kun se huristui siitä, että meillä on tämmöinen ryhmä siellä, niin parittajathan ei tietenkään siitä tykänneet. Meidän päälle yritettiin ajaa autolla. Ilotytöt tuli iskemään sateensuojalla tätä meidän yhtä, jolla sitten tähän käteen niin, että tuli se, että se vietiin käräjäoikeuteen. Huippu oli se, että meidät aiottiin tappaa. Ja kyllähän mä veitsen edessä juoksin sitten tosi kovaa, mutta mä sen juoksukilpailun sillä hetkellä voitin. Mä juoksin Kukkapuiston toiselle puolelle ja sieltä soitin poliisia. Ja käräjäoikeus sitten määräsi 2 vuotta tälle Vuukko-junkkarille ja me saatiin siitä tietysti vahingonkorvaukset ja en tietysti tule siinä mittakaavassa kun pitäisi tulla, mutta se, että siitä oli kuitenkin puiston tämmöisestä hoitamisesta vanhemmat ihmiset innostuneita, niin kyllä mulla välillä kävi itsellä mielessä, että kannattaako tämmöinen homma. Mutta sitten kun katsoin just sitä toisella silmällä, joka mulla on ollut, että jos se tuottaa toisille iloa, ja kukathan aina tuottaa iloa, niin myös sillä, että me ollaan siellä, niin ei sitä kyllä nuoremmatkaan voi jättää tekemättä. Ja sitä varten me vuosi vuodelta menty sinne ja onhan se ollut aika hyvä nyt. Jostain asiasta kun pitää ärähtää, niin sitten mä ärähtän. Karhutat niin.